Kas tervettä, terve taas. No, sanoisin taas, no. Mutta, niitä Runden tarinatuokioita ei olekaan tullut vähän aikaa. Joten, mulle tuli idea tuosta ulkona olevasta myrskystä. Tai en tiedä, onko tuo nyt myrsky, mutta kuitenkin tuulee. Ihan kohtalaisen lujaa ja sataa vettä. Mutta, tää tarina sijoittuu siihen, kun mä olin asuntolas Kiipulassa vuonna 2002. Me oltiin teatterissa, semmoisessa musiikkiteatterissa muistaakseni, kun Janika Myrsky tuli. Siellä jo, tiedätkö, meidässä noi sähköt lähtee siellä teatterissakin, mutta ei lähtenyt onneksi. Silloin tuli lunta ihan hirveästi ja tuuli. No me tultiin sitten asuntolaan ja asuntolasta katkesi sähköt. No sitten mietittiin, mitähän me mahdetaan tehdä, tiedätkö, mitä me tehdään? No me kaikki kerännyttiin sitten samaa paikkaa TV-huoneeseen. Oli näin pimeänä. Näin. Ja vaan juteltiin ja näin poispäin. Vessat ei toiminut. Ainoastaan kerran pystyt, tiedätkö, painamaan, että se vetää vaikka kakat pois sieltä. Näin poispäin. Siinä me sitten vähän aikaa oltiin ja mentiin nukkumaan. Vettä ei tullut, koska sekin tarvitsee sitä sähköä. Ja lämmitystä ei ollut. No, aamulla sitten kun herättiin, niin mä sitten mietin, että mitähän mä teen, kun ei vessa toimi, niin mä joudun menee sitten ulos pissalle. No, siitä sitten lähdin vähinäinen kouluun ja yksi kaveri tuli mua vastaan, yksi hyvä kaveri, se sanoi, että joo Janne, ei tarvitse mennä, että rehtori sanoi, että tänään ei ole koulua. Mä olin sitten, aha, jes. No sitten, kun täältä Hämeenkoskelta yksi kaveri tuli kanssa niin kuin aina kouluun, niin sehän oli tullut kouluun automaattisesti. No niin, no mä näin sen ja pääsin sen kyydessä sitten takas Koskelle. Mutta päivän kysymyksenä onkin se, että onko teillä tämmösiä tarinoita sun muuta? Onko teille käynyt se, että sähköt on lähtenyt vaikka pariksi kolmeksi päiväksi? Nimittäin mä tiedän aika monia ihmisiä, joilla on lähtenyt. Ja ei mulla sitten muuta. Kiitos, että katsoit videon. Jos haluat tilata, paina tilausnappulaa. Tykätä, jos haluat tykätä. Tai kommentoida ja vastata siihen kysymykseen. Teitä on nykyään 349, mistä mä olin ihan innoissani, että niinkin paljon seuraa meikäläistä. Joten kiitos, että olet tilannut meikäläisen ja näin poispäin. Ei mulla taas muuta, se on moro.